Terve taas kaikille. Minä olen THD Akuankka ja tänään pelaillaan peliä nimeltä mikä se nyt oli? Peliä nimeltä C-Scope Open. Eli ruvetaan pelaamaan. Mä aloitin tää just tosiaan äsken ja ajattelin tehdä tästä nyt videon ja niin no tässä sitä tienataan. No, open case. Mä vähän aikaa yritin avataan nyt tollanen. Vaikka alkuunsa. Tää tulee. Eikä. Okei, tää voi oikeastaan. Discard random item. Mitä nää punaiset on? Pakko avata yksi. Tulee joku hyvä nyt ees. Ei. Item. Sitten vois avataan nyt ihan avataan tollanen. Parhain varmaan. Mikä tulee? Mikä tulee? Ei. No save item. Sama. Otetaan tollanen CSGO weapon case. Scare. Yes. Mitä tulee? No Peetä täältä tulee. Mikä se sitten on? Tällainen ei oo. Juhapiste. Mitäs sitten? Aukastaan vaikka tuollainen ihan tavallinen CSGO case tosta noin. Tällainen, ei mä mitään mainoksia nyt tarvita. Tällainen voisi olla ihan jees, mitä voitais aukastaa. No niin, mikä tulee? Laita joku hyvä. Joku pisla. Ja jees. Ja taas toinen heti perään. Sitten mentiin tuon muuten auttaa. Tää Discard random item. Juu. Unlocked counter. Aivan sama. Nyt joku hyvä sitten. Katos. MP9. Roasted Iron. Field tasted. Red. Seistetään ainakin nyt se ase. Niin joo, voitais katsoa mitä aseita mulla on. Mulla on tosi huonoja aseita, koska just aloitinkin. Varmaan kerroin videon alussa. Discard item. Venakkas mennään tuolta kautta. Sivkins. On tällä teitä aseita. Tai noin mä en tiedä onks nää mun. Ei kun on nää joo mun. Mulla on täällä teet pari sniperia. Tossa pari hyvää. Ja ton M4A4 Hovli. Jonkun toimii ihan jees varmaankin. Mitä sitten? Otetaan sitten tällainen taas ja mitä tulee? Please joku hyvä. Ai että pysähdy. Ui hitto. Joo. Ei me tuolla teitä tarvita. Mikäs tämä? Otetaan tämä keissi tässä nopeasti. Eikä. No. Säästetään tuo itemi kuitenkin. Mitään mainoksia. Minä mitään mainoksia tarvi. Hei. Ei. En tarvitse mitään. No niin. Ja niin joo. No oli varmaan noin kanssa aika hyviä. Tavataanpa yksi tällainen tästä. Jes toi. Save item. Otetaan toi. Mikä tää? Tää vihreä kakka. Mitä tästä tulee? Tästä tulee varmaan ihan jotain. Ihan varmaan tulee ihan jotain piip.
No, kato sniperi. Joka sniperi, mikä saatiin tälle videolle, säästetään. Juu. Sitten mä teen varmaan tähän heti perään toisenkin videon, niin ei kuitenkaan sitten tuu mitään häslinkiä tai sellaista, mutta niin. Jes, joku hyvä ees nyt tähän. Se säästetään toi itemi nyt kuitenkin. Vois katsoa oikeastaan mikä on meidän paras tällä hetkellä. AK-47 muka. Ei jumapizza. Oikeesti meidän paras. Mä katsoin vain yhden toisen, mutta täällä on meidän näkyy siis tosiaan. Joo, toi Manuel. Ton mä sain. Toi on ihan sika OP. Tai no ei nyt kauhean OP, mutta itse mä käytän. Näettekö tossa kolmanniksi parhainta tätä AUGtä. Et toi on aika hieno ase. Mut niin. Niin. Mikäs tääkö on? Avataan yksi. Katsotaan mitä saadaan. Oli ihan hyvä pakki. Säästetään kuitenkin tuo. Mikään hemmetti, mä mitään mainoksia tuli. Ei. No oikeesti. En tarvii mitään mainoksia, no niin. Avataan tollanen punaan. Mikä tulee? Jes, AK-47, hyvä. Ton oikein torpeellinen. Joku on saanut täällä näköjään tällä teet. Eiku hetkinen, nyt mä taisin tajua, että minä oon saanut parhaimman niinku tästä tollatteen. Ja niinku, joo. Mä niinku tajusin noista päkistä, on paras tollanen. Mikäs paras on sitten? Mikä meidän paras on tästä pakista? AVP. Ei juma. Sitten entäs tästä parhaimmasta pakista? Tollanen. Minä teen sille. Vitsi, että naapuri ei juttelee ulkona. Ei helvetti. Sori. Eikä. Mä otetaan. Mulla oli tää jo. Otetaan toinen. Toinen heti perään. Mä haluan, että meidän tällaista harmaa. Jes. Kyllä. Jes. Ei tullu harmaata. Kyllä. Jes. No niin. Voitais katsoa muuten, mikä tästä on parhain. Manuel varmaankin. Mutta kas katsoa, että pieni hetki. No, vetetään tää loppuun. Mark 14. Mulla itse asiassa on toi jo. Eli discard item. Mutta nähdään kohta. Joo, siis sori ihmiset tällä hetkellä minä vaihdoin peliä kun loppu nää keisit ja kaikki tällä teet, mutta jatketaan nyt tätä pelillä. Mun paras auto tässä Smash Roadissa on tämä. No ei oikeastaan alkuauto. Sitten mä sain tän. Sitten mä sain ton. Mä sain ton ja sit mä taisin saada tän. Sit mä sain tän ja sit mä sain tän. Vitsin koira-auton ja mulla on jo 2 niin sit mä taisin saada tän. Sit mä taisin saada tän ja sitten mä en oo vielä saanut mutta sit mä taisin seuraavaksi mä sain muuten tämän. Sitten mä sain tän. Sitten mä sain tän. Sitten tuli tää. Sitten tuli tää. Ja sanoinko mä tätä? Sitten tuli tää mun miestä. Tätä ja sitten tuli. Sitten muuten taisi tulla tää. Mut mun paras auto on täältä. Sitten tuli tää. Sitten tuli tää. Ja sitten tuli tää. Tää on mun paras auto tällä hetkellä. Legendaarista. Tää on ihan pikana.
Mutta pelataan nyt tätä Smash Roadia ja aloitetaan heti. Mulla on 10 euroa, ei mua kiinnosta. Tää kääntyy ihan sika hyvin. Ei vaan sika, vaan aika hyvinkin. Ei tossa on kolike. Miten tää yhtäkkiä vaan hidastelee piun? Venas hetki. Mitä? Äkkiä. Jes, mä sain coinssi. 20 euroa tällä hetkellä. Äkkiä. Noin, tossa on coinssi. Otetaan se nopeasti tosta ja jatketaan matkaa. Ja yleensä kannattaa olla tälleen suorilla teillä, koska silloin saa tollateita. Ja jos tulee tällainen mutka, niin olkaa heti valppaina. Hei, tää on kiva, kato. Ui. No voi, ei nää säätetty. Purpeet. Itse. Laittaisin muistoon melkein täynnä juu. Ei mua kiinnosta. Ei kiinnosta. Kato, kuka antoi mulle jotain. 96 euroa, joo, tulee tarpeeseen. Joo, muuten nyt voitais avata tollanen yksi päkki. Mitä tulee, hei? Katso, että saatte katsoa, minä en kato. Mitä tulee? Mä saan varmaankin ehkä kattoo. Mä katson nyt. Jaa, tää tuli taas uudestaan. Ei juma, mä en tarvitse tätä. Mennään takaisin autoihin, en mä halua ajaa tällä. Tai itse asiassa voitais kokeilla. Kyllä, juu. Kokeillaan ajaa tällä. Tää kääntyy muuten ihan huonosti. Roska-auto. Tää on ihan sikahuono auto. Jos te saatte tän, niin älkää ikinä kokeilko. Apua. Tää on ihan juu, sinne mentiin. Boosteet. Ei ole vielä. Okei, nyt. Juu, älkää ikinä kokeilko tätä. Tää on ihan piip. No kato, mä saan mainoksesta taas rahaa varmaan. Mikäs mainos tääkin on? Hienoa. No niin, hieno. No niin. Hienoa, ei mua kiinnosta. Joo. Hienoa. Mennään pois jo. Ei uudestaan. Pip. Miten mä nyt tein tähän? Voi. Pip. No katsotaan tän sitten. Hitto. Mä en halunnut katsoa tätä. Mitäs mun muuten sormen tollanen viiva näyttää? Mutta ihan sairaan roman. Iivassa. Ruksi. Paljon me saadaan? 509. Okei. Yritäisi jollain muulla autolla. Millä haluat, että vedetään koira-autolla. Tää on kans ihan sika huono, että ei kannata, jos saatte. Niin, että käsillä perus hyvällä autolla, mikä teidän mielestä on hyvä, mutta tää ei oo kyllä kauhean hyvä. Tää koira-auto. Tää on kyllä ihan hieno, mutta hei. Poliisit, tulkaa hakea, jos saatte. Meinaan ymmärrä jäädä taivaan tuuliin. Hei, pois tieltä, mä haluan räjähtää. Pois tieltä. Tyhmät poliisit. Noniin, nyt mä